No niin, Esko Kyrö. Jukola-tiimin ensimmäinen treenipäivä täällä Kisakalliossa takana. Ja sä tulit hieman takaportin kautta nyt tähän Jukola-tiimiin. Tänään myös julkistettiin tää sun mukaan tulo. Mitkä on tunnelmat tällä hetkellä? Joo, Kimi mulle soitti tuossa, että voitko lähteä vähän paikka tämmöiseen lämminhenkiseen juoksutapahtumaan mua. Ja sanoin, että totta kai voin lähteä. Ja sitten tuli tieto, että on Jukolan viesti. Mä otan, että juoksutausta on kyllä, mutta toi kartan lukutaito on pikkusen heikompaa. Mutta tänään oltiin metäs käymässä ja fiilis on erittäin hyvä. Tässä on kuukausi aikaa ja nyt otan oikeasti niin kun kartan lukutaito pikkusen haltuun, niin erittäin hyvä fiilis. Lähtee meininki. Hyvä meininki. Ihan mahtavaa. Ja sulla tosissaan sanoit, että toi kartanluku on se haaste, että me luotetaankin tässä tiimissä tosi kovasti sun tähän juoksutaitoon, josta me ollaan saatu paljon jo ennakkokuulumisia ja muuta. Mutta sä oot siis harrastanut pitkää maastojuoksua, mutta milloin sä oot viimeksi oikeasti ollut suunnistamassa, jos ei tätä päivää lasketa mukaan? Kyllä se menee tuonne niinku armeijassa, mä jotenkin passasin suunnistamisen, se menee tuonne yläkouluaikalle noin 20 vuotta sitten viimeksi. Et ihan ei ole tuoreessa muistissa. Ja Emit Lätkä oli ihan uusi käsite mulle vielä. Joo, pihtileimasi, mistä on muutama vuosi sitten luovuttu. Mutta tiimi kaavailee sulle jompaa kumpaa pisimmistä osuuksista. Miltä tämä haaste kuulostaa ja miten sä aiot siihen vastata? Nyt tuossa vielä kaavailtiin pidempää osuutta ja vielä pimeessä. Niin katsotaan, miten lähdetään vastaamaan. Pakko lähteä vähän reenaamaan, koska ei halua lähteä sinne vaan ihan ottaa rennosti, vaan pitää siellä kunnon terve kilpailu, niin nyt kuukauden kova reeni ja otsalamppu tuohon noin, niin katsotaan mitä tapahtuu. Tämä kuukauden kova treeni, niin saadaanko me seurata sun valmistautumista ja treenaamista videopäiväkirjan muodossa? Kyllä varmasti, ja siellä on aikamoista komiikkaa luvassa, voisin, kyllä se on varma juttu. Ihan mahtavaa sitä odotellessa, kiitos Esko. Kiitos oikein.